Tervetuloa Leevi kanssani merelle. Kiitos. Sut tunnetaan Ristinvoittoleiden päätoimittajana pitkän linjan helluntailaisena, mutta se ei vielä paljon kerro sinusta. Mikä on sun tarinasi? No, minun tarinani alkaa pieneltä maalaiskylältä Savosta, Nilsiästä, Ukko Paavo Ruotsalaisen kotipitäjästä, jossa synnyin ja lapsuuteni kasvoin. Olen syntynyt helluntalaiseen kotiin ja kasvanut tämmöisellä ekumeenisella maalaiskylällä. Meidän kylällä oli paljon heränneitä eli körttiläisiä, valtaosa kyläläisistä, ja sitten siellä oli sotien jälkeen muuttaneita evakkoja, jotka olivat ortodokseja, ja sitten oli vapaisiin kristillisiin suuntiin kuuluvia perheitä myöskin. Ja, aivan. Ja tällaisella kylällä lapsuuteni kasvoin ja sieltä sitten maailmalle lähdin. Oliko sulla uskovainen koti? Mulla oli uskovainen koti ja jo hyvin varhain olin pyhäkouluissa ja seurakuntien leireillä ja nuorisotapahtumissa ja sain sieltäkin hengellisiä vaikutteita hyvin varhain. Eli sä olet ollut ihan lapsesta asti uskossa vai? No kyllä näin voi sanoa. Mä muistan, että olisin ollut siinä 14-vuotias murrosikäinen poika, jolloin hyvin henkilökohtaisesti jouduin puntaroimaan näitä asioita ja omia elämän ratkaisujani tekemään. Ja muistan, että 14-vuotiaana tein päätöksen seurata Kristusta ja olla hänen seuraajansa. Miten sun tarinasi liittyy sellaiseen kuin Boanerges-yhtyeeseen? No, Boanerges tuli kuvaan mukaan varsin pian sitten lukiovuosina. Siirryin Kuopioon musiikkilukioon opiskelemaan ja elettiin aikaa, jolloin Jeesus-liike liikehti Suomessa hyvin voimakkaasti. Aivan. Ja oli hippiherätystä ja Profide kiersi ympäri maata ja tällaiset gospel-bändit alkoivat tulla suosioon. Ja muutamien nuorten ikäisteni soittokavereiden kanssa meillä oli kova palo viedä myöskin kaduille ja toreille evankeliumia ja ajateltiin, että tällainen gospel-bändi olisi siihen sopiva, niin kuin olikin sitten syksyllä 1973 perustimme lukiossa ollessani tällaisen bändin Kuopiossa, joka sai nimen Boanerges näiden kuuluisien Uuden testamentin veljesten mukaan. Ja aika monta vuotta sitten hyvin paljon ulkoilmatilaisuuksia pidimme ja se veti väkeä ja saimme laulaa ja kertoa Jeesuksesta. Ketä siihen kuului? Siihen kuului Enbuskan veljeksiä. Nykyisin Heimo Enbuska on heistä tunnetuin. Ja hänen kaksi velipoikaansa, Heikki Lapinkataja ja Hanno Enbuska. Kuopiolainen rumpali Juhani Karvonen. Ja sitten siinä oli nykyinen baptistipastori Tapio Lohikko kitaristina. Ja myöskin tällainen pitkän linjan kehitysyhteistyö kaveri, joka Fidalta on siirtynyt kirkon ulkomaan apuun hiljattain, kun Olli Pitkänen, joka oli kitaristina. Että tällaista porukkaa meillä oli. Mitä sä teit siinä? Minä olin urkuri. Okay. Urkuri, kosketin soittaja. Oli sellaiset sähköurut, jotka aina kokousin ja jonkun verran lauloinkin, mutta pääasiassa urkuja soitin ja sitten vähän koordinoinkin siinä bändin asioita. Aivan. Se oli sama aika, jolloin minäkin tulin uskoon, että kyllä, meitä tietty polvi, jotka tänä päivänä monenlaisissa vastuissa Jumalan valtakunnassa. Niin kyllä, ja se oli erityistä aikaa. Se oli erityistä nuorisoherätyksen aikaa, joka pyyhkäsi yli koko Suomen niemen. Kyllä. Entä mikä on sun ammattisi varsinaisesti? Mitä sä olet opiskellut? Mä olen opiskellut kasvatustiedettä ja filosofiaa ja vähän teologiaakin, mutta kasvatustiede mulla on pääaineena ollut ja myöskin luokan opettaja. Tutkinnon tein ja sitten vähän jatko-opintoja. Mä väittelin myöskin kasvatustieteestä, kasvatuksen etiikasta ja monenlaisissa tehtävissä koulumaailmassa olen ollut. Aivan. Opettajana, kehittämispäällikkönä, koulutoimenjohtajana ja
vähän myöskin tutkijana yliopiston puolella. Vuonna 2005 sut valittiin Ristinvoitto-lehden päätoimittajaksi. Kerropa lyhyesti, mikä on Ristinvoitto? Ristinvoitto-lehti on vuodesta 1912 ilmestynyt Suomen helluntaiseurakuntien tällainen viikkolehti. Tai viikkolehti se on ollut 50-luvun jälkeen, mutta suomeksi se on ilmestynyt helluntalaisten omana päääänen kannattajana vuodesta 1912, eli yli 100 vuotta. Paljonko helluntailaisia nyt on Suomessa? Suomessa lienee noin 45-50 000, siinä haarukassa se lukumäärä. Mikä on Ristinvoiton levikki tällä hetkellä? Ristinvoiton meidän lehtemme levikki on vaihdellut 11 000-17 000 sillä välillä. Ja nyt tässä on juuri suuria muutoksia tapahtunut, taitaa tällä hetkellä olla siinä 11 000. Tilaajat on pääasiassa helluntailaisia. Pääasiassa ne ovat helluntaiseurakuntien jäseniä, mutta tiedämme, että Ristinvoittoa luetaan kyllä jonkun verran yli kirkkokuntarajojenkin. Ristinvoitto on siinä mielessä mielenkiintoinen lehti ja poikkeuksellinen kristinlehti, että siellä on hyvin vahva tällainen yleisön palsta-alueen aukeama mielipidepalsta, jota itsekin olen monta kertaa seurannut ja kaikenlaisia keskusteluja ja väittelyitä siellä ja hyvinkin voimakkaasti otetaan välillä yhteen. Mm. Eikö teitä koskaan ole pelottanut, että se aiheuttaisi jonkunlaista hajannusta tai railoa siinä herätysliikkeessä itsessään? No kyllähän se tietynlainen huoli mielipidepalstan vaikutuksista ja merkityksistä on, ja olen jo useita kertoja päätoimittajana kysynytkin, että vieläkö tämä palstaa ylipäätään jatketaan, mutta sitten aina olen saanut vastauksen, että se on yksi lehden luetuimpia ja suosituimpia palstoja, ja kyllä se on tärkeää siellä olla. Ja sitten itse ajattelen, että kun kerran tällainen avoin yleisölle, lukijoille avoin palsta on, niin on toisaalta sitten rehellistä se, että ihmiset voivat siellä aidosti tuoda esiin näkemyksiään ja mielipiteitään. Tärkeää on vaan se, että lukijat osaisivat aina erottaa, mikä on lehden opetusta ja mikä on sitten lukijoiden mielipiteitä. Aivan. Se on sinänsä aika mielenkiintoinen ilmiö, koska siis se kertoo vähän niin kuin siitä, mitä tuulia siellä puhaltaa. Sen merkityksen itsekin näin, eli tavallaan se palsta niin kuin heijastelee sitä, mitä ihmiset ajattelevat ja mitkä asiat ovat heille tärkeitä ja mihin he haluavat ottaa kantaa. Se kertoo kentän tunnoista, niin sanoakseni. Se on tavallaan aika rohkea veto päästää niin kuin avoimesti erilaisia mielipiteitä esille. Kyllä, koska siinä on aina tämä riski ja vaarakin olemassa, että se ei enää aina rakenna. Kyllä. Vuonna 2002 syntyi helluntaikirkko ja osa helluntailaista liittyy tähän uuteen kirkkokuntaan ja osa ei. Osa kuuluu edelleenkin eräänlaisiin yhdistyksiin. Miten tänä päivänä tämä kirkkokunnan rakentaminen etenee? Onko se sun mielestäsi onnistunut veto? No, on varmaan rehellistä sanoa, että kun helluntaikirkko 2000-luvun alkuvuosina perustettiin, niin silloin ehkä ajateltiin, että se kirkon vahvistuminen ja eteneminen olisi nopeampaakin. Mutta siinä varsin alkuvaiheessa syntyi sitten tällaisia näkemyseroja helluntaikirkon rooliin ja tehtävään liittyen. Ja se sitten on selvästikin hidastanut sitä. Kyllä helluntaikirkkoon liittyy koko ajan yksittäisiä jäseniä ja seurakuntiakin, mutta se liittymistahti on aika hidasta. Siinä silloin alkuvaiheessa oli voimakkaitakin tällaisia näkemyseroja ja käytiin värikkäitä keskusteluja, jotka sitten tekivät monet varovaiseksi. Tosiasia on se, että huomattava osa helluntaiseurakuntia ja helluntaiseurakuntien jäseniä on varmasti sellaisia, joilla ei ole oikein kovin voimakasta kantaa kumpaankaan suuntaan. Aivan. On myös tällainen kuin helluntai-kansa-liike. Mikä se on?
Helluntaikansa ry on joidenkin yksityishenkilöiden perustama ja muutamien pienten seurakuntien niin kuin aatteellisesti vähän kannattamakin yhdistys, joka identifioi itsensä tämän alkuperäisen suomalaisen helluntalaisuuden lipunkantajana ja hyvin tietoisesti vastustaa uskonnollista yhdyskuntaa ja helluntaikirkkoa. Ja siinä yhteisössä nähdään, että tämä helluntaikirkkotie ei ole oikea tie. Se johtaa tällaisen laitostumiseen ja muihin asioihin, joita haluttaisiin välttää. Ja ne, jotka näin ajattelevat, ovat sitten lähellä helluntaikansa-yhdistystä. Aivan. Helluntaiherätyksen sisällä on siis kirkkokuntaa puolustavia tahoja ja sitten niitä vastustavia tahoja. On myös perinteiseen helluntailaisuuteen sitoutuneita ja sitten on niitä, jotka on innostuneet karismaattisuudesta, äärikarismaattisuudesta, jopa menestysteologiasta. Tällä hetkellä uusi apostolisuus on yksi teema, joka puhuttaa, herättää huolta maailmalla. Toiset on siitä innostuneita ja toiset todella huolissaan. Miten tämän kaiken keskellä luovii Ristinvoiton päätoimittaja? No, meillä lehdessä ensinnäkin ihan äärimmäisen tärkeä haaste on seurata näitä ilmiöitä ja olla selvillä, mitä kentällä ja mitä seurakunnissa tapahtuu, mitä virtauksia on menossa. Tiedon saaminen siitä on tärkeää. Toisaalta meillä niin helluntaikirkolla kuin myöskin helluntaiseurakunnilla ja niiden johdolla on aika vakiintunut ja terve kanta asioihin, ja nämä tällaiset erilaiset huolestuttavat ääriilmiöt ja epäterveet virtaukset ovat enemmänkin yksittäisten henkilöiden ja tällaisten pienten ryhmien liikettä. Sellaisena itse näin tilanteen, ja tietysti lehden toimituksessa me myöskin tarvittaessa käymme tällaisia taustakeskusteluja hengellisten paimenten ja vaikuttajien kanssa näistä ilmiöistä silloin, kun pitää hakea linjaa, miten niihin suhtaudutaan. Mikä on se elin, joka varsinaisesti johtaa koko helluntailiikettä, jos ajattelee helluntaikirkkoa ja sitten muutakin helluntaikansaa? Mikä on se instituutio, joka lopulta päättää koko helluntailiikkeen linjasta, vai onko sellaista? Tuo on hyvin hyvä ja tärkeä kysymys, ja ymmärrän, että tuota asiaa on ehkä vaikea hahmottaa monien helluntalaistenkin. Tärkeää on nähdä, että helluntailiike on tällainen maallikkoliike, joka alkuvuosikymmenä ihan tavattoman voimakkaasti korosti itsenäisten paikallisseurakuntien merkitystä. Ja ajatteli ihan teologisestikin, että ei voi olla seurakuntien yläpuolella mitään rakenteita, vaan paikallisseurakunnat päättävät asioistaan. Ja tähän liittyy myöskin tämä keskustelu helluntaikirkon roolista. Aivan. Vaikka helluntaikirkko ei ole mitenkään ylhäältä päin määräävä elin tai tällainen vallankäyttäjä, vaan enemmän seurakuntia palveleva elin, niin siitä huolimatta tätä keskustelua siinäkin käydään. Voisi sanoa niin, että helluntaiseurakuntien joka vuosi järjestämät syyspäivät ovat tällainen helluntailiikkeen kirkolliskokous. Koska siellä on tavattoman tärkeitä keskeisiä asioita esillä, ja siellä tehdään myöskin tällaisia suosituksia, mutta nekään eivät ole tällaisia ehdottomia seurakuntia sitovia päätöksiä sillä tavalla kuin vaikkapa kirkolliskokouksessa luterilaisella puolella on, vaan ne ovat tällaisia suosituksia ja linjanvetoja, joita sitten toivotaan paikallisseurakuntienkin noudattavan. Eli seurakuntahallinnossa tämä järjestys on tällainen. Sittenhän meillä on kymmenkunta itsenäistä palvelujärjestöä, yhdistystä,
eri toimialoilla, joita helluntai-seurakunnat kannattavat. Helluntai-kirkko on yksi niistä. Mm. Sitten on FIDA International lähetystyössä ja Isokirjaopisto raamattukoulutuksessa ja niin edelleen. Ja Aikamedia, mitä itse palvelen, on kustannustalo ja mediatalo. Ja näillä on sitten omat hallintoelimensä ja johtajansa ja päätöksentekijänsä. Mutta että niin kuin kyllä tietysti sitä helluntailiikkeen yhteisiä linjauksia kaikissa näissäkin yhdistyksissä sitten seurataan. Helluntailiike nojaa ehkä kaikkein eniten tällaiseen maallikkokristillisyyteen. Ja se on niin kuin maallikkoliike ollut alun perin. Ehkä jonkinlaisena myöskin vastavoimana tällaiseen äärimmäiseen kirkolliseen keskusjohtoiseen instituutioon. Ja mun mielestä se on ollut helluntailaisuuden merkittävä voimavara. Ja koko, jos ajatellaan niin paikallisseurakuntaakin, niin sehän on täysin usein niin kuin maallikkojen ja rivikristittyjen aktiivisten toimijoiden ylläpitämä kokonaisuus. Ja onko koskaan pelätty sitä, että kun nyt helluntailiikkeessä on viime vuosikymmeninä korostettu vahvasti tätä teologista koulutusta ja tietyn pätevyyden hankkimista niin kuin seurakunnan johdolle, että se tavallaan niin kuin ajaa alas tätä helluntailiikkeen voimavaraa, nimenomaan tätä maallikkokeskeisyyttä? Tämäkin on tavattoman tärkeä ja hyvä huomio ja näkökohta ja kysymys. Tässä varmaan halutaan kuitenkin ajatella niin, että edelleen pidetään tärkeänä sitä, että helluntailiikkeessä tämmöinen terve, alkuvoimainen, vapaaehtoisuuteen perustuva maallikkoajattelu ja vapaaehtoisten toimijoiden vastuun kantaminen korostuu. Sitä halutaan pikemminkin vahvistaa kuin heikentää, mutta saman aikaan ajatellaan, että meillä vaikkapa pastoreilla tarvitaan ehdottomasti tällaista syvällisempää ja laadukkaampaa raamatun tuntemusta ja teologista osaamista monestakin eri syistä. Ja sen takia on nähty hyvin tärkeänä tämä työntekijöiden koulutuskysymys, jota Isokirjaopisto hienolla tavalla tekee. Totta kai voidaan sitten pohtia, että jos pastoreita koulutetaan ja niistä tulee maistereita ja jopa tohtoreita, niin se sammuttaa tätä maallikkoluonnetta, mutta uskon, että seurakuntien tahtotila on se, että siinä tämmöinen hyvä raamatun tuntemus ja innostunut maallikkovoima ja vapaaehtoisten voima voisivat hyvällä tavalla yhdistyä. Aivan. Se on kuitenkin tavoitteena. Usein uutisoidaan maailman suurista herätyksistä ja puhutaan siitä, kuinka helluntailaisuus on ehkä kaikkein voimakkaimmin leviävä kirkkokunta maailmalla tällä hetkellä. Kuitenkin monilla alueilla maailmalla helluntailaisuuden leviäminen on itse asiassa menestysteologian leviämistä. Monet nämä valtavat megaseurakunnat, joita syntyy kuin sieniä sateella tänä päivänä eri puolilla maailmaa, myöskin kehitysmaissa, niin ne edustaa ihan äärimmäistä menestysteologiaa. Miten helluntailaisuus Suomessa on pystynyt torjumaan tämän menestysteologisen eksytyksen? Suomen helluntailiikkeessä menestysteologiaan otettiin jo hyvin voimakas kriittinen kanta 80-luvulla. Silloin siitä meidän liikkeessä alettiin puhua ja silloin siihen otettiin kantaa ja näin, että Suomessa tässä suhteessa ei ole ollutkaan ongelmia. Ja on totta, että maailmalla näitä ongelmia on. Maailmallahan laajasti katsoen voidaan nähdä, että on tällaista klassista helluntalaisuutta tai klassinen helluntailiike. Ja sitten on tämä karismaattinen liike ja uuskarismaattiset yhteisöt, joita leviää eri maanosissa, vaikkapa Kiinassa kotiseurakuntaliike ja eri maanosissa muita, jotka ovat sitten vähän tulkinnanvaraisia, että ovatko ne helluntalaisia vai muita karismaattisia liikkeitä. Ja on totta, että siellä joissakin maissa on myöskin hyvin vakavia huolia tämän menestysteologian suhteen.
Suomessa se ei ole ongelma, mutta maailmalla varmaan monin paikoin on. Aivan. Helluntailiike on kuitenkin virallisesti sanoutunut menestysteologiasta irti. Kyllä, kyllä. Ja siinä on tietysti sitten aina vaativaa se, että kuinka ilmiöitä osataan arvioida, mitä niistä tiedetään. Ja Suomen näkökulmasta katsotaan, niin ehkä sitten tärkeä kysymys on aina se vaikkapa, että minkälaisia puhujia ja vieraita tänne Suomeen meille tulee. Tiedetäänkö heidän taustoistaan ja ajattelutavoistaan riittävästi, kun heitä kutsutaan. Ja tiedän, että myöskin helluntailiike on vahvasti organisoitunut koko maailman mittakaavassa, mutta myöskin Euroopassa on vahva helluntai, Euroopan laajuinen helluntai-yhteisö, jossa myöskin näitä teologisia virtauksia huolella seurataan. Aivan. Kiitos Leevi, että lähdit kanssani merelle ja Jumalan siunausta todella tähän vaativaan tehtävään ristinvoiton päätoimittajana. Kiitos tästä vierailumahdollisuudesta ja siunauksen toivotuksesta. Tässä tehtävässä todella Jumalan siunausta tarvitaan.